Mitähän sä oot yrittänyt kirjoittaa mulle Instassa? Mulle pystyy lähettämään ainakin IG-viestiä vaan seuraajat, että jos et seuraa mua, niin sit sä et pysty lähettämään. Mä teen ihan hardcore-settiä. Mut joo, mulla on nyt IG-ssä shadowbanni. En ymmärrä miksi. Silleen... Saatoin mainita storissa jotain niinku rimjoppiin liittyvää, mutta eihän se nyt mun mielestä oo silleen. Joo, se oli vähän oma moka ja sitten mä julkaisin sinne pari paljasperse-kuvat, niin tota... Mun pitää alkaa nyt käyttäytyä siellä. Nyt mä oon jäähyllä sieltä pari päivää. Joo, se oli aika jännä, että se poistui sieltä. Et mä en silleen ymmärrä miksi. Mutta joo, mutta onneksi sen tää ei koko tili poistunut, että on vaan vähän jäähy. Eikä tullut edes kauhean paha jäähy, että vaan niinku se shadowbanni. Mun keskiarvo oli 8,9. Tuhmeliini. Joo, moni just mun kollega on sanonut, että miten mä uskallan laittaa storyin kaikkea tosi härskiä, koska mä oon laittanut sinne kaikkea ihan tosi härskiä, niin en uskalla enää. Mulla oli hyvä tuuri. Pitkään mä pystyin laittamaan sinne ihan mitä vaan, mutta nyt ei pysty enää. Mulla oli mun siis... En mä sano mitään. Ei nyt mene liian härskiksi, mä en sano mitään, mä saan täältäkin pännit. Mä oon 178 senttiä ja mun IG on Divine Katariina ja mun uusi IG on Setamias Lover, mutta siellä ei ole mitään kuvia tai mitään vielä. En käynyt lukioon, vaan kävin kosmetologikoulun. Mun kengän koko on 40. Mulla on jättijalka. Ennätys katsojamäärä on yli 2 000, niin tota... Voi olla, että ei tänään. Miten tän sais niin, että muut lentää helvettiin? Mitä ihmettä? Älä ne jää mainosta, tai siis voit sä mainostaa, mutta kun siellä ei ole yhtään mitään kuvia tai mitään, niin se on tosi sus tällä hetkellä se mun uusi IG, niin tota, sitä ei välttämättä tarvitse vielä mainostaa. Kato, hello from England. No niin, nyt tää on international tää mun livestream. Ei se mennyt pois, mulla ainakin näkyy sun pinnaus tuolla. En oo sinkku. Niin, mutta ehkä mä voisin lisätä sinne pari kuvaa ensin. Siellä ei ole edes profiilikuvaa ja siellä ei edes lue Katariina tai mitään. Se on todella sus tällä hetkellä. Mutta se ei jostain syystä toimi. Siis kun mulla on nyt, mulla on 4 IG:tä. Ei, mulla on 5 IG:tä tällä hetkellä. Ja kaikki mut toimii paitsi tää uusi. Ja iltaa. Mä olin silloin 17 V. On snappi, mutta se on vaan kavereille. Mä en tiedä, pitäisikö mun... Tai mä en jaksa kyllä tehdä. Musta tuntuu, kaikki snappia käyttää kaikki alaikäiset, eli ei mun kohderyhmää. Että ehkä mä en tee snappia. Semmosta, niin kuin mikä se on, julkista snappia. Semmoinen, että mä olisin joku feimi, joka päivittelee sinne, että kävin tänään paskalla. Niin en ajatellut tehdä semmoista. Hyvillä mietteillä on. Hän ottaa osan niistä kuvista ja hän tekee itse kanssa kreator-hommia. Ja postailee sitten omaan offinsa muiden naisten perseitä. Ahaa, onko sulla on setämiehi Snapissa, niin mä voisin kyllä itsekin harkita sen Snapin tekemistä. Mitä sanotte setämiehet, onko teillä Snappi käytössä? Mulla on puoliso. Ei saatana, mitä vammailua. Anna mun vammailla rauhassa, jos et halua katsoa, niin me pois. Mä en tiedä, että sitä miehet käyttää snappia. Mä oon luullut, että se on vaan semmonen teinien juttu. No niin, Harri ei käytä snappia. Mä käytin snappia aktiivisesti joskus niin 16-vuotiaaksi asti tai jotain. Niin, eli yksi setämies on nyt tunnustanut, että hän ei käytä snappia, niin kannattaa mun tehdä sitä snappia, jos ei setämiehet käytä sitä. Mä oon tehdä joku kysely silleen, jos olet setämies, vastaa tähän. Mutta mä mieluummin päivittelen sinne IG-storiin, tiettäkö, silleen niin kuin samalla tavalla, mitä mä päivittelisin sinne Snappiin, niin mä en tiedä, miksi mä jaksaisin päivittää 2 eri paikkaan, paitsi että Snapissa on kivoja filtterejä. Setämiehet on plus 40-vuotiaita, mutta se ei haittaa, jos et saa vielä 40, koska sitten on myös setämies kokelas. Ne on ihan melkein yhtä kivoja kuin setämiehet. Mä oon oikeesti perustanut mun persona ja offin niin kuin silleen, että mä oon tämmönen maalaistyttö, joka rakastaa setämiehiä. Mä tarvin niin semmosen I love setämiehet paidan.
Niin mä ajattelinkin, Harri, että sä olisit vasta semmonen setämieskokelas. Mutta setämieskokelas on ihan hyvä. Ei ole setämies 32-vuotias. Mut kelpaa kyllä, eikö mitään. Anteeksi, aika mennä nukkumaan. Mut käykää katsoa se mun uusi TikTok, kun mä tein. Mun mielestä tuli tosi hyvä. Mulla oli semmoset pinkit tallihanskat ja sit semmoset pinkit heinäkasit. Sit mä kävelen siellä kuin prinsessa, silleen mä vien tässä iltaheiniä. OMG. Mulla on ulkomaalaiset on löytänyt itse tänne taas. Ehkä tää lähtee taas trendaa. No mä en tiedä, onko se varsinaisesti persiherutusvideo, koska mulla on siinä pilkkihaalari, joka on semmonen niinku, ei oo mitenkään ihon myötönen, niin mä oon vaan semmonen miseliukku siinä. Peukku. Siis me puhuttiin mulle tästä ennenkin, siis kattokaa kuin pieni peukku mulla on. Tai siis kuin lyhyt. Oikeesti. Eiks tää ole aika säälittävän näköinen? Hirveästi tuli seuraaja, kun näytti peukkuun. Mun kumppani ei hieronnut mun rintaa. Rip. No mun mielestä siitä tulee vähän mieleen Michelle Jukko, kun ei se ole semmonen seksikäs ihon myötäinen haalari, vaan se on semmonen... How finish? Mä oon 23-vuotias, ei ole mikään salaisuus, mutta mä luulan yleensä nuoremmaksi, minkä otan kohteliaisuutena. Haluaisin näyttää ikuisesti 17-vuotiaalta. Ja mä olisin vastaan, että mä en ole ruotsiksi, mutta mä en osaa. Jaar inte svensks, jaar... Mikä se on finsk? Meni varmaan hyvin. Näyttää aika keskikokoiselta. Mä en tee mitään fanipanoja. Mä menisin 17-vuotias, toi on jo kova. Tai meillä oli just, meillä tuli, mikä se oli, joku tuulilasin korjaaja. Mun mies oli tilannut meille viime kesänä. Tuli meille, mun mies oli silloin sairaalassa, mä olin yksin kotona, niin mä menin niinku avaan niille oven. Ja sitten ne kysyi multa, että onko isä tai äiti kotona. Mä olin siis ilman meikkiä, mulla oli vähän pörröiset hiukset, mä näytin aika nuorelta silleen. Mut silleen, niinku, ne kysyi multa, että onko äiti ja isä kotona. Ne luulee, että mä oon joku teini, semmonen oikein kunnon teini. On mies, juu. Ja tyttöystävä. Oikeesti mun ja Sateen suhde on niin vakava, että se laittoi jo sen WhatsApp-profiilikuvaan meidän yhteiskuvan. Aaps, oikeesti. Aika söpöö. Mulla on useampikin video ilman meikkiä. Mikähän? Se, missä mulla on nahkahousut, se on aika uusi, niin siinä mulla ei ole meikkiä ollenkaan. Mä teen todella paljon videoja ilman meikkiä. Riksusta on, jos muistat. En muista. Joo, Sade on mun tytsis. On Sade on aika lapsellinen, mutta niin on minäkin ajoittain, niin sovitaan hyvin yhteen. Mä en ota elävä liian vakavasti. Mun mielestä se on kivaa vähän hassutella välillä. Toi kuulostaa niin tyhmältä silleen. Hassutella. Morning. Hello. Nyt mentiin taas English-linjalle. Joo, tulipa hiljasta. Hello everybody, I'm Katarina. I'm from Finland. Tosi kringiä, anteeksi. Mitä muuta mä olisin sanonut englanniksi? Good night, good night. I'm from Finland. No, I'm not from Russia, I'm from Finland. Suomi mainittu, joo. Jännä. I'm from Brazil, cool. Rallikata. Kyllä, rallikata vauhdissa. I can't speak Spanish. Hola, que pasa? Nice to meet you. Nice to meet you too. Hei Katariina. Moi, Harri. Toinen Harri. Yes, I'm real. Yes, it's not Finlandia, it's Finland. Siksi PS. Jep, eiku.
I found you by accident. Nyt lähtee international live käyntiin. Näköjään oikeesti. Mä puhun siis suomea ja englantia välttävästi. Harry, hi.